No huutelee jotain, että ne ei oikein tykännyt noista pariskunnasta. Nää maksaa huonommin kuin tota, mitä mä vaihdan tuossa. Mut eihän se nyt paljon, 20. Kaksikymmentä patia nyt ei ole paljon. Oliko me kapitaalla? Ei olla täällä käynyt. Käydään katsoa se, paljon maksaa se meidän kana. Ei taas tarkoita. Se on vaan tommonen boksi. Panko vain tommo. Ehkä niitä ei enää kannata keräillä. No more. No, se lähti hakemaan jostakin. Eikö se ostaa vaan kukkinen tai sammoinen? Tämähän oli, kato se... Tämähän on se kaikista vanhimmalle. Joo. Mutta minä tuli. Sitten tuli, sit tuli tämä ja nyt on tuo uusi. Tuossa on Outlet Pro. Siinä on ihan helvetin halpoja näköjä kenkiä nyt. Nyt täytyy mennä kattoo. Adidasia. Eikö onhan? On se. Tuolla ne kengät on. Kato kuka halpoja tässä. Tässä on pelipaitoja. Tuulitakkoja. Buy two, get one free. Mitä se tarkoittaa? It's a very old shoe, so I think it will be cheap. Double side. En mä osta kuin Skechersia. Minunkin kannattaa ostaa Skechersit, koska ne on vain 40. Siellä Skechers-kaupassa yläkerrassa. Nuohan on feikkejä nuo. Please.
Mennään nyt, meillä täällä alhaalla edes kävelty. Mennään nyt tästä näin, kun täällä oli se... Kattoja muuta. Siinä meikkejä. Perukkeja. What is special price for this? Normally selling is 1800. If you make a special, I do for you 1400, sir. Huh? 1400. 1400. Yes, sir. This is the one you go airport, you can throw, you can stand in your luggage, like it don't break both. Nice. Ei ole kallis. Unbreakable and no scratching also. And when you go airport, they are both. You can throw, you can bend like this one. You can feel like this one, no break like this one. Unbreakable one, no scratching also. And like this one, TSA, international lock also both. Okay, okay. So, what color do you have? We have this color, we have black, we have green. We have black. Black and we have green and blue. See, the cabin is like this, but this is a different quality. This is cheaper. Cheaper. Because this is the rubber wheel. This is a silicone wheel. Second, this normal lock. This is the TSA lock. Yes. And handle also different. That's why. But you don't have cabin. Same. Cup holder. Cabin. Is that cabin? Cabin. Yeah. That's a cabin. If you want the same color also, like this one, green. We have black color, we have many colors. You like it light green, we have light green also. Minkäs värisistä se tyyppi? Turkoosi etyyppiä. Mikäs sitten? Turkoosi menee ja sitten päähän. Hyvä hinta. Voi vähän tinkiä. Lightweight also. Tämä on hyvin kevyt. Super lightweight. Voi vähän tinkiä. Hyvin. Tuo. No, katsotaan sitten tuota. Haluan katsoa muita. No. Yes. Se on hyvä hinta on tossa. Iso matkalaukku, niin tota... €1400, niin se on 35 euroa. Se... Niin. Niin. Mutta sä et tykkää siitä. Jos mä olin valitsemaan, se näyttää, että kaikki on niin. Niin, se on hyvä. Vai heitteleekin. Se on kestävää. Niin ja lait. 35 on toi iso, niin toi pieni on varmaan 20. Ja ne tekee lippalakin, minkälaisia sä haluat. Mutta täällä on eri, ihan tota eri tasoisia kanssa. Täällä on näitä
kanoja. Katoppas paljon kana maksaa täällä. Me maksettiin vittu... Sanovat, että se on Indonesiassa tehty vittu täällä. Hello, no. Kato siellä niitä on. Hello, what is that? Take a look back. What is that? Se on eri, melkein samanlainen, mutta eri. Jos me ostaa jotain, ostaa mikä sieltä täältä. Niin joo. No, mennään. Joo, katsomaan. Onpa. Mitä? Mitä? Ei, se ihminen saa ostaa, jos haluaa. Do you have 4XL? Ei, 3. 3 or 4. Tämä on hyvä materiaali. Haluapa 4XL. No. Kyllä tämä varmaan menee. Haluatko? Can try like this for me? No. Yeah, yeah, I did for you. Okay, this one. Niin, mutta pieni. Ei. Joo, ei me tuommoista osteta. Se maksaa 600 euroa, kun sä viet lentokoneeseen. Se painaa 30 kiloa tuon. Niin on nää aitoja laukkuja, nää paljon maksaa enemmän. Tuhat seitsemässä, tai ne nyt niin kalliita. Vitu sokeet matulat. Ei toi ulkoa, tässä pitää mennä tuota... Täällä sä oot jo kattonut. No. Sä ostit täältä näistä. Tässä oli tää, mistä mä otin kuvaa tästä näistä. K-
Kostaa 2, saa yhden ilmatyöksi. Paljon tämmönen kana maksaa? Luki. Niin on, se on vähän tätä. Tää on vähän eri laatu. Eikö se meillä ole tommonen vaan? Ja se on vähän isompi. Isompi, kusi. Niin joo, elefantti. Erilainen elefantti. Tämmönen voidaan ostaa sitten tuota... Saatana, kun vetäis tonne jalkaa ihan. Helvetin matu. Eihän meillä mitään jälkeä tullut. Se on 30 aika hyvä hinta tuota isosta laukusta. Täällä jos haluat ostaa tota pelkän kassin, niin... Tässä on hyvänäköiset housut tuolla naisella. En mä jaksa alkaa niitä kattelua. Ei siellä ole. Siellä pitää lukea jossain, että XXXL, semmonen se. Joo, siinä lukee aina, että XXXL, niin semmonen se. Ei oo. Should we get elevator? No me... Ah,
tykännyt. Kolmannessa kerroksessa olisi se kenkäkauppa. Mitä täällä oli? Täällä on ruokaa. Täällä on restaurantteja Fashion ja Golden Donkey Kong. Ei millään enää kiinnosta. Niin, mä sanoin, että täällä on kultaa ja... Mitä? Mikä siellä on? Niin siinä yleensä lukee, että isoja kokoja. Nää on ihan näitä samoja kokoja. Tässä on vaan XL kokoja. Sun pitää hommaa tässä matkalaukku. Muuten jää Donkey Kongit tänne. Siinä on tämmösiä pikkusia elefantteja. Aika kivoja. 151. Osta näitä, tommonen juksi ja... Näitä on 80 noin. Tää on mini
Tokio, mitä se sanoo, se taksikuski? Mikä kerros tuo? Onks tää mukaan kolme? Oliko se nelosessa vaan? Tämä on kolme. Tämä on kolme. No muistanhan missä. Alla! Kiren! Hangi on pelossa. Me mentiin nyt elektroniikka-osastolle. Miksi sä sanoit, että se on täällä näin? Missäköhän se urheilukauppa täällä on? Onkohan toi supersport?
Täällä on Skechersit täällä. Mutta en tiedä, pitäisikö käydä katsoa tuolla eka. Mutta tuolla Skechersitkin, ne on halpoja. Täältä saa semmosia brändituotteita. Tuossa on Roxeja. %50 Ei täällä noita Skechersejä jo. Mene tuohon Skechers-kauppaan. Perhe haluaa vain en mene tämmösiä. Pierua tulee se perheestä. Siellä on värikkäitä elefanttihousuja. En mä aloittaa tuolla. Ei, siellä on koko täällä. Some chairs are shut up.
Ennen kuin sä menet, niin minkä värin sä haluut joltu? Se on pieni koko. Tuo on metalli, se menee paskaksi. Hän opastattaa tietysti samaa. En mä tonne suosittele. En minä halua. Tuossa on kynsipaikka. Sä oot tommosia kynsiä. Onko se täällä? No. Se on kebabia, mutta ei ole kebabia. Kysy saldo. Can I check how much saldo? No. Huora saatan. En halua. Thank you.
se vene läpi, niin tulee noilla pohjalla vielä. Tämä on vielä auki. Pitäisikö meidän mennä katselemaan näin? Täällä on kato tämän. Toi on vähän iso. 2XL. Toi näyttää isommalta kuin 2XL. Täällä on eri värisiä. Tyy. Yeah, first one you say. First? Yeah. Yeah, which this one also you are saying, yeah? Which yeah. One you like? How much this? 199. 100? 99. 100, 200. 200 baht. Oh, yes. Yeah, yeah. Which color you want? Yeah. I have green already. And this also your size. And this is different size, and this is small. Smaller? And this bigger. These are bigger. Yeah. Is this red also 2XL? Yeah, yeah, same size. No, L. Oh, it's L, yeah. Yeah. You want red color? No, red one. This one you don't no, like? No, I have already. Black. Oh. Yeah. Black you have? Yeah, black I have already. And green have. Green also have? Yeah, have. Oh. Like this. No. Okay, no. Okay, problem. Thank you. No, 200. 200 may buy. This is the family set. Oh, okay. Hello. Hello. Siinä on ketturi. This is small, very small. How small? Ne pitää aina kysyä se hinta. Tässä katsoa tää. Hello. Hello, hello. Super jumbo. Täytyy muistaa, soi. Soisi. Tässä voi olla, kato. Ja tässä. Tullaan äitis kanssa kattelemaan. Samoin niin kuin täällä on. XXL. Sitten täälläkin otetaan. Joo.
Täällä on hyvä tota noin. Joo. Täällä on hyviä paitoja. Kato. Hyviä paitoja. Hello, how much is this? You want set or just shirt? Huh? One set? Only this. Only shirt? Yeah. What do you have biggest? Biggest 3XL. 3XL, okay. Tomorrow I come here. Yeah, we are okay. Alex model. I must take last photo. Show, yeah. Yes, yes. All size? Yeah, all size. Okay. No, I have size, all size. Oh, you have some set? Yeah, I have set, long pen, short pen, I have set. For me? Yes, yes. Yeah. You want set? I have this also. I have yes, set. I like elephant. I come if with you like long, if you like short pen, I have also set. Yes, for me. My size. Yeah, yes. For you 2XL, you don't need 3. 2XL, okay. 3 I need. I try already 2, but it's but small. But all shop not same. Ah, okay, okay. Okay, tomorrow I come. Okay, okay. With wife. For you, Ella. Ella. Tuona. Mihin sä menet? Mihin sä haluat mennä? Tänne. Toi sii. Kato täälläkin on tota, täällä on noita paita. Joo. My size, my size. Tomorrow I come. Tomorrow, okay. Yeah. You tomorrow, sir. Yeah. Katsotaan. Täällä on kaikkea romua. Täällä on kaikista halvimmat paidat. Oi, Star Wars paitoja. Stop Wars. Axel. Okay. Pääseekö tästä tota... Shopping Street. Thank you.
Eikö se täällä ole 7-Eleven? Missä se meidän hotelli muuta? Tuolla. Tuonne. Ota sä... Haluut sä jotain? No tule tänne. No tule vaan. Kiitos. I don't know who's. Take this. It's not mine. Jos sä haluat jotakin iltajuttua. Tai. Haluatko sä tää naksuja? Joo. Mitä? Otan nyt äkkiä sit joku. Pitäisikö ottaa tämmönen töppärö? Leissi. Haluatko? Mikä se oranssi? Mikä maku? Chili. Aha, et sä sitä varmaan. Mikä onko se tavallinen vai? Tämä on... Joo. Haluatko sä sitä syödä vai tämmösiä? Tai? Mikäköhän tää on?
Tää on oritsina. Extra barbecue. Siihen tulina. No, ottaako tämmösen? Vai mitä täällä? Mitä tuo? Ei oo sama, mut isompi. Mitä sinä lukee? Extra barbecue. Haluatko semmosen? No ei semmosen. Ettei se tullu, ei se varmaan niin tulinen barbecue. Tykkääks äitis tämmösistä? En ole nähnyt ikinä. Oreoita? En ole nähnyt. No mitä se syö? Mikä pullo? En tiedä. Just straight. Oh.